Insta-trigger. Ei, yks midi. Mä tuon Aatta puskee ulos. Hyvä Aale. Yks te tuli midistä ulos. Vaikini. No hyvä, kun vittu 60. 60 No, 40 HP. Joo, mä yritin päätä. Midissä. Aivi. Aivi vika. Vika, mikä on kaks? 40 HP. Miks mä infoon tonne? Sä kuolet kohta, emsko ei auta yhtä. Ässä vittu. Aa! Mihin se miti ei. Paljon nää teit, 5. Tappoi kotiin ja hapi. Miten vei kuolema? Kato mun statsit. Mitä? Mä menin ostaa kevuja, se ostaa mulle samaan aikaan umpia, Beasley. Siis mä menin ostaa umpi, niin sitten mä klikkaan sitä gearista, niin se ostaa mulle myös Beasley. Mitä mä pides sua vähän. Tää sama! Mitä vittu on? Mitä tää on? Otti mulle vittu pisoonin! Ja mulle se umppi takas vittu loser, joka otti sen saatana! Vittu mä ymmärrän! Missä mun umppi on saatana? Missä vittu se on? Jumalauta! Jaa! Miten mä en edes nähny? Voitko vittu kokonaan? Sakupo! Mitä ostin sitä kumppia? Jani, siinä olisi videoaihe.